No niin, tervetuloa taas kaikenlaisesta tasuuden videon parissa ja tällä kertaa tasolta seurailemassa. Joo, haluaisin mitään tätä allista meillä löytyy. Tästä näkyy charakteria oven läpi, mutta siitä ehkä on joku voi tunnistaa, mutta kyllä. Ja ennen kuin kuka kysyy, niin mä en tule linkkaa tätä reaktoria, koska tää oli aika hankala löytää tää koneista tätä reaktori mistään, niin ja mä en jaksa ruveta sitä etsimään kissa ja koiran kone. No se siis käymään tossa vielä ulkopuolella. Se on kiva tää ääntä. Jos on tämmönen tää kunis. No, missä tästä näitä siirro pois käytöstä ja lähdetään hitaasti ulos tästä ladosta. Tässä ovi kiinni ilmasta, että toi lähmitys voi käyttää takaraasti kiinni ja nyt sitten lähdetään päästä. Se on vähän alhaalla näköjään nostaa tällä koneella. No. Sitten ei käytä sitä kohdetta. No niin, yksinkertaisesti. Kultivaattori. Täältä näin se yksi perälle. Voisi olla ihan kätevä toi. Isompaa aihetta niin päälle. Aika oikein näin. Sitten kaasupalin pohjassa. Tämähän on 180. Jos joku haluaa, niin voi kokeilla tietty laittaa tai etsiä sen tätä sillä, että ettei Fiat 180 DT. Sillä nimellä niin periaatteessa pitäisi löytyä. Voisi laittaa vähän pienempää pykälää tähän. Ja se menikin on vähän aikaisemmin toi risteys. No. Mm-hmm.
kyse semmosesta jutusta mun tässä kohtaa piti sanoa, että mä todennäköisesti tuun tekee aika paljon erilaisempia videoita tästä lähtien, että niinku, tai mitenkään se nyt sanois, niinku että mä en niin hirveesti tuu enää tosta niinku, tai niinku, miten sen nyt sanois sillä järkevästi, voisin ruveta niinku sillai pikkuhiljaa vähän niinku noita systeemiä niinku kuvaan, niinku vähän muutan. Ja sitten tota, vähän niinku tapaa mitenkään vaikka videot esimerkiksi editeurahan tai tulee editoitua, niin sitä mä tuun muuttamaan jonkun verran. Ja täällä on nämä ensimmäiset puuterilumat päällä. Elikkä mä en tosiaan tarkoittaa sitä, en ole tuon koronaa farmingin lopettamaan. Mutta tää on vähän semmonen tää peli, että mä en ihan niin hirveesti, miksi toi pyöritään? Niin välttämättä enää ihan niin hirveesti täällä ei oikein motivoi kuvata, että kun tämän pelin pelaaminen on muutenkin mennyt vähän siihen, että jos mä tätä pelaan, niin musiikita täysin tai sitten jo porukalla skypäs, siinä on vaihtoehdot. Niin tota, ei tätä ei välttämättä enää ihan niin paljon tule tätä 15, kun mitä on tähän asti tullut, mutta tota, näissä 17, niin sitä rupean tekemään vähän enemmän, kun se tässä nyt julkaistaan. Katsotaan, mä en ymmärrä minkä takia toi aina tempasoo käsijärjen päälle ja miksi toi lanakin pyörii, sitäkään mä en oikein ymmärrä. Elikkä tosin mä en välttämättä enää niin hirveästi tästä pelistä tee videota. Tosiaan mä en myöskään kokonaan välttämättä lopeta sitä, mutta mä rupean esimerkiksi tekemään vähän muista peleistäkin videoita kuin pelkästään tästä. Kuten vaikka, no en mä tiedä. Voisi ehkä ruveta tekemään American Truck Simulatorista. Eurotruckista en välttämättä enää siitä rupea tekemään. Täällä kattoo. No muutakin tämmösiä vähän erilaisia pelejä. Tokikaan mä en ihan täysin tämänkään pelin, tai näyttenkään peli, varsinkaan tämän pelisarjan pelejä kuvaamista mä en tuu lopettaa kokonaan. Mutta miksi ei leivistä? Mutta kumminkin niinku mä leikkaat kaikki täys, mitä mä tarkoitin tällä äskeisellä. Jos sanoo näin, että ajat muuttuu, joten sisältä asti lunat pois. Tätä ajat muuttuu ja videotkin tulee muuttumaan samalla. Siihen mä kokonaan tätäkään sarjaa tullut. Tai näitäkään pelisarjoja ihan kuvaamista tuu lopettamaan, mutta se tulee ainakin tämän 15 osalta vähentymään aika paljon. Ja kaikki ne varmaan ymmärsi, mitä mä ajan tullut takaa, että no. Katsotaan, mitä tulevaan pitää. Sitähän ei ikinä tiedä. Mä voisin tosin nyt tehdä semmosen aika pikaisen nopeutuksen tähän väliin. Elikkä toisin sanoen,
Nää tosta on toisen pihan ja tän pikkutien tästä näin aura ja... Tällai. Noni, missä on keskellä? Mutta joo. Ja sit tulee tähän väliin pieni nopeutus ja jatketaan sitten vähän lisää.
pistetään tähän parkkiin. Vaan tähän ovi. Tää kopista pois. Joo. Tässä tää oli, olis tällä erää tämmöstä. Ja eiköhän jatketa sitä ensi kerralla jonkun aivan muun pelin parissa. Se olisi tältä erää sitten. Moro.